Meidän lempiaihe. You do the honors. Sua ei varmaan haittaa, et kyselen sun sukupuolielimistä. No totta munassa. Fuck. Silloin kun mä tulin kaapista ulos ja mulle sanottiin, että hei, tosi hieno juttu, että tiedätkö, mä oon aina tiennyt tavallaan, että sä oot enemmän kuitenkin oikeasti mies. Mä oon tosi onnellinen sun puolesta. Aiot sä hankkia pippelin? Anteeksi? Ja silleen, että mä en voi, mä kannustan sua tähän, mutta mä en voi ikinä nähdä sua täytenä miehenä, jos ei sulla penistä. Mulle on käynyt sillä lailla, että kun mä oon ollut kouluttamassa, niin yksi näistä, joka oli ollut siinä koulutuksessa, niin se niinku tuli siihen ja kovaa ääneen oli silleen, että niin, että tarkoittaako tää sitä, että sulla on naisen sukupuolielimet? Porukka pysähtyy ja sit mä oon silleen niinku, tätä kysymystä en todellakaan odottanut, enkä halua keskustella siitä niin kuin missään, saati sitten tässä. Siitä tulee semmoinen sirkuseläin, semmoinen julkinen eläinolo. Että mulla on ihan samalla lailla yksityisyys kuin muillakin. Että se, että musta on joku elementti, joka herättää sussa uteliaisuutta, niin ei pidä sekoittaa sitä tavallaan sitä omaa halua tietää, siihen oikeuteen tietää ja oikeuteen kysyä. Ja tää on tosi yleinen kysymys just deittailumaailmassa, Tinderissä, joka paikassa. Mä tekis mieli melkein vastaa tähän, että et saa kysyä, mutta mä yleensä sanon, että saat kysyä kysymyksiä, jos me kuvitellaan tähän, niin kuin, että me istuttais nyt pöydän ääressä ja sun niin kuin äiti ja sun mummi on tässä mun niin kuin mun molemmin puolin ja sä oot siinä. Ja sä saat kysellä sellaisia kysymyksiä, niin kuin, että mitä sä kysyisit heidän läsnäollessa. Et tämänkin asian jälkeen, kun mä oon tämän sanonut, niin sit tulee tää kysymys. Ja sit mä oon silleen, niin kuin, millainen ihminen sä oot? Mä en ikinä kysyis keltään tolleen, mitä sä niin kuin, kehtaat. Niin. Ja tämmönen kysyjähän tekee itse asiassa niin kuin genitaalialueen asiat julkiseksi keskusteluaiheeksi. Se on ihan sama kuin me niinku tavallaan kysyttäisiin siltä kysyjältä, jos se olisi mies, että no, minkä pituinen penis sulla on silloin, kun se seisoo? Hei, voitko vastata? Mä oikeasti, niinku, tämä on mulle tärkeä asia. Niin, nämä on samaa luokkaa nämä kysymykset. Joo, mulla on kanssa se, että mä yleensä aina sanon, että multa saa kysyä ihan mitä vaan, mutta et, jos se menee vyön alle, niin mä en keskustele siitä. Ja mulla on aina oikeus kieltäytyä vastaamasta. Mm. Et muuten saa niinku kysyä. Mutta sit mä eniten inhoon sitä, jos ruvetaan niinku sen jälkeen inttään. Että joku esittää kysymyksen. Kyllä mun täytyy tietää, että kun mä haluan tietää, kuka sä oikeesti oot. Tai jotain muuta tällaista. Et voidaanko yhdessä sopii, että tää on yksi, jota ei ikinä kannata kysyä transtaustaiselta ihmiseltä. Mitä sulla on jalkovälissä? Älä kysy. Siis en olisi kyllä ikinä uskonut, että olet trans. Tätä kuulee niin paljon. Niin, kuuleekin. Ja musta tuntuu, että melkein kaikki transihmiset kuulee sitä. Ja mä en ole koskaan tavannut transihmistä, niin no sä olet saattanut tavata vaikka kuinka monta, mutta koska ne ei näytä siltä, että ne olisi trans, niin mistä sä sen tietäisit? Se näyttää esim. Tältä. Niin. Eikä niin. Niin. Sitten kun tiedät, joku kertoo jollekin, että on trans, niin sitten saattaa joku sanoa myös, että no itse asiassa nyt kun mä sua katon tai mä katon sun kuvia, niin no itse asiassa kyllä mä nyt tiedän, että sä oot trans. Vaikka kaksi sekuntia sitten sulla ei ollut mitään hajua. Myös se on kans niinku, että tässä ei ole niinku mitään järkeä. Tää on niinku. Mä olin yksissä bileissä. Yksi kundi sitten katsoi mua niin kun lähetti ja sitten sanoi, että hei, kyllä se muuten, mutta kun mä näen tuon sun naatamin omenan. Sitten mä sanoin, sori, mutta se operoitiin pois viime lokakuussa. Että sekin tavallaan, että koko ajan yhdistetään tavallaan se mun olemus myös siihen transasiaan, niin on kans tosi joskus silleen tosi loukkaavaa, koska mä oon lähtökohtaisesti nainen. Tähän liittyy tosi paljon just asenteita siitä tavallaan, että se lähtöarvo on se, että transsukupuolisuus on jotain negatiivista. Ja se on se, niin, mikä pitää piilottaa, että, niin kuin, että mitä vähemmän se sun transsukupuolisuus jotenkin näkyy ulospäin, niin sitä parempi. Tulin ulos kaapista ja kerroin, että on trans, niin sit mulle sanottiin silleen, että aa, no se selittää, että mä jo vähän ajattelinkin. Ja sit sitä pysähtyy vähän silleen, että niinku, mistä sä ajattelit ja niinku, mitä se mitä selittää. Niin. Ja niinku, se oli mun mielestä tosi hämmentävää. Niin. Mä olin niinku, et jos vaan sanoo, että hei, sä oot hyvän näköinen, niin jes, kiitoksia. Mutta jos sä oot hyvännäköinen transmieheksi, niin
not siinä so. Tulee se, joo. Se tavallaan se, että niin kuin missä kontekstissa sitä käyttää. Se oli tiivistetty, näin se olisi kaikki, koko paketti tässä, mitä lausuit. Oli tosi hyvin sanottu. Sorin, mutta mä en ole homoseksuaali ja en voi deitata sua. Mulle kyllä tota sanotaan tosi tosi paljon, koska mä oon itse hetero, niin tätä kuulee ihan siis koko ajan. Se on niin hassua jotenkin tavallaan sitä sit selittää, että mä en ole mies, mä oon nainen ja sä oot mies ja sä tykkäät naisista ja niin kuin, että tämän pitäisi olla, tai niin kuin, että tää on ihan ok mun nähdäkseni, mutta se on tosi vaikeaa monille. Toinen mikä on tosi hassua on just se, että jos joku heteromies sanoo, että sä oot niin kaunis ja niin kuin, että mä haluaisin jotain lähteä treffeille sunkaan, mutta nyt, että mä en tiedä, että mä oon nyt jotenkin niin sekaisin itteni kanssa, että mä en ole ikinä tykännyt miehistä ja sitten on vaan itse silleen, että niin, no, että ei tässä ole mitään, että mennään kahville vaan. Et vieläkään tykkää niin, miehistä. Et vielä, että... niin kuin, että vieläkään tää ei nyt susta mitään muut tee kuin ihan vaan pesun kestävä heteromiehet. Don't worry. Yleisoletus ihmisillä tuntuu olevan, että mä oon niinku homo, että varsinkin jos mä kerron, että mä oon trans, niin sit siihen jotenkin liitetään se, että sit mä oon varmaan myöskin homo. Ja sit joutuu niinku selittämään, että se, että mä oon trans, ei tarkoita, tai se ei kerro niinku siitä, että kestä mä tykkään, kenestä mä viehetyn, että ne on niinku kaksi ihan eri asiaa. Se on siinä, missä kaikilla muullekin ihmisiä, että jotkut seurustelee naisten kanssa, jotkut miesten kanssa, jotkut kaikkien kanssa. Jotkut ei kenenkään kanssa. Jotkut ei kenenkään kanssa. Treffi- ja deittipalveluissa on aika monta kertaa ja toistuvasti saanut tämän kaltaisen palautteen, että en mä kyllä voi, että en mä ole homo. Ja oikeasti mitä siinä vaiheessa tapahtui? Hän mitätöi mun koko sukupuolen korjausprosessin, mun minuuden. Mä oon nainen ja hän mitätöi sen kaiken niin kuin vuosia kestävän tavallaan työn, mitä mä oon tehnyt itseni kanssa, että mä oon tullut omaksi itseksi. Koska sulla on se leikkaus. Mä kritisoin käsitettä sukupuolen korjausleikkaus. Ja oikeesti, ja sehän antaa niinku sen niinku tavallaan mielikuvan, että kun mennään käymään sun jalkovälillä tai sitten vähän sisäelimissä kohduissa tai rintakehäalueella, sut on tehty sillä niinku siihen sukupuoleen, mikä sä koet olevaksi. Mullekin on sanottu, että sä et oo nainen, jos et sä ole käynyt leikkauksessa, mutta jos sä oot, niin sit sä oot nainen. Et monet voi myös kokea silleen, että ne on aina mitä ne haluaa, vaan sen virallisen sukupuolimerkinnän ja henkilötunnuksen vaihtoa ja niin kuin nimen. Et ne kokee, että ne ei tarvii tehollisesti muutosta. Sä käyt niin kuin monissa eri leikkauksissa ja monissa, sä oot monia erilaisia hoitoja, niin sit kuitenkin sukupuolen korjausleikkaus on mukavaan se yksi. Ja mun mielestä se on vähän niin kuin vähättelevää sille kaikelle muulle. Ja sitten tavallaan se antaa myöskin samalla signaalin, että tosiaan tässä on kyse nimenomaan vaan niistä genitaaleista, eikä muka mistään muusta. Niin. Jälleen tämä menee niihin kysymyksiin, että jos totta puhutaan, niin ei kuulu sulle. Niin, nimenomaan. None of your goddamn business. Biologia määrää sukupuolen ja sillä sipuli. Täysin rakennettu struktuuri, että joku yksi kohta sun kropassa määrittelisi, kuka sä olet ja miten maailma sun ympärillä sen jälkeen näkee sut. Voidaan puhua ala-astetasolla, että on pippeleitä ja pimppejä ja that's it. Mut kun sehän ei ole niin kuin voi olla naisen kromosomit ja silti syntyä peniksellä. Ja voi olla, että on miehen kromosomit ja syntyy peniksellä, mutta silti hormonitoiminta on estrogeenipainotteinen ja lähtee kasvamaan rinnat. Voi olla, että on munasarjoja tai voi olla toisinpäin, että on tulkitaan syntymässä, että varmaan on tyttö ja sitten ilmeneekin myöhemmässä vaiheessa, että onkin kivekset ja kaikkea taas. Ei voi sanoa, että mistä joku biologinen sukupuoli alkaa ja mihin se päättyy. Pitäisi just niin kuin aina kysyä, että no mistä osasta biologiaa sä puhut, että kun me koostutaan niin miljoonasta osasta, niin tavallaan, että mikä on se, mihin sä nyt vetoot. Että... Niin. Se on niin hassua, kun deittimaailmassa sanotaan sitä, että sun kromosomit on sitä ja tätä, että sä oot sellainen ja tällainen. No mä en oo omia kromosomeeni tutkinut, mä en usko, että kromosomien tutkiminen on niinku ihan hirveän yleistä, niinku että mun mielestä voi heittää sit sillä, joka sanoo näin, niin että tavallaan, että mitä sä tiedät sun omista kromosomeista, koska ei niinku, että mitä helvetin väliä jollain kromosomeilla ylipäätään on, ei sillä ole mitään väliä. Ja harva tietää, ihan oikeasti vilpittömästi harva vilpittömästi, tietää. Vilpittömästi, niin. Se pitäisi vaan riittää, että jos mä sanon, että näin on hyvä, tää on kuka mä oon, mulla on näin hyvä olla ja that's it, on
nainen on mies, on muun sukupuolen, sukupuoleton, kokeesteton, trans. Että se voi olla identiteetti ihmisellä olla transsukupuolinen, tai voi olla identiteetti, kuten mulla, olla mies, jolla nyt sattuu olemaan transtausta. Ja silleen, että jokainen kuitenkin määrittää itsensä omalla tavallaan. Kuinka usein sä oot nainen tai mies? Muiden mielestä vai omasta mielestä vai... Koska siis silleen, että tietenkin on eri asia olla transsukupuolinen, transvestiitti, eli siis se, että jos on sukupuoleltaan mies, mutta silloin tällöin haluaa pukeutua naiseksi esimerkiksi, niin silloin voisi kysyä, kuinka usein sitä tekee. Mutta se, että mä en sinänsä, mun miehuus ei muutu siitä missään vaiheessa, se on kyllä 24/7. Mä olin paikallisen setan bileissä ja mä juttelin ihan kiva homomiehen kanssa siinä, kivat jutut. Ja sitten me oltiin vähän päästy jo tutuiksi, niin sitten se yhtäkkiä kysyi multa näin, että kusei sä oot muuten nainen? Ja siinä vaiheessa mä oikeasti niin meinasin revetä ja siinä vaiheessa tuli niin kuin oppitunnin paikka hänelle, että mikä tämän jutun nimi on, että mä en ole osa-aikainen nainen. Niin. Multa ei ole kyllä koskaan kysytty, niin kuin, että kuinka usein. Kyllä mulla, niin kuin, en mä ole ikinä joutunut vastaamaan tällaiseen kysymykseen. Tosi outoa. En mäkään itse asiassa, mutta mietin sitä, että siihen varmaan voi liittyä se nimenomaan drag queen maailma ja tämmönen, että ehkä transnaiset helpommin sekoitetaan siihen. Transmiehistä ei ole semmoista popularisoitua kilpailuja ynnä muuta, niin sen takia me varmaan säästytään niin paljon enemmän noilta kysymyksiltä. Itse asiassa niin kuin suora vastaus tuohon juttuun tavallaan. 365 päivää vuodessa ja karkausvuotena jopa 366 päivää ja jopa nukkuessa. Kyllä. Näin. Jos sä kohtaat mut ihan samalla lailla kuin kaikki muutkin sun elämässä ja käyttäydyt sillä lailla, että mä olen ihminen enkä sirkuseläin, niin kaikilla todennäköisyydellä ei oo oikein mitään, mitä sä voisit sanoa, mikä loukkaa mua. Mun mielestä kans se, että et lähesty niinku mua samalla tavalla kuin sä lähestyis ketään muuta. Ei mua tarvi pelätä sen niinku enempää kuin ketään muuta ihmistä. Lyhyesti vaan, nää mut onnellisena ihmisenä, joka on saanut tulla näkyvästi siksi, mikä oikeasti sisimmästään on. Ja koen mut ihan samanlaisena ja yhdenvertaisena ihmisenä kuin kuka muu. Sitä varmaan paremmin voisi laittaakaan.